Vaan. Tervetuloa lehdistystilaisuuteen. Tänään pelattiin puolivälierä numero 2 täällä Vaasan Hietalahdessa. Katsojia 850 hienoissa olosuhteissa. Ja kesäkaudut vei tänään on 02. Ensimmäinen jakso 02, toinen 18 ja kolmostilanteet 5-17 tänään Porille. Meillä paikalla täällä totta kai pelijohtaja Pekka Mäntymaa, Jussi Haapakoski ja ykköspalkitut Roosa Lappalainen kotijoukkueesta, Minttu Vetteranta vierasjoukkueen palkittu tänään. Minttu Vetteranta, miten vedät yhteen illan tapahtuman? No tilannetta saatiin hienosti ja tänään sitten saatiin takaisin kyllä hyviä lyöntejäkin, että saatiin Mimmiin himaa ja toi ulkopeli oli tänään kyllä meillä ihan erittäin hyvä ja muutenkin niin kuin toi meidän fiilis tuolla, että kädet nousee ja niin kuin näin poispäin. Et mä tykkäsin kyllä todella meidän esityksestä tänään ja ainoa ketä ei saatu kiinni on hän ketä istuu tuolla toisella puolella. Mutta joo, oikein olen tyytyväinen tähän iltaan. No entä omaan esitykseen? Olet varmasti myös tyytyväinen, että tuo kultainen kypärä tuntuu pysyvän tuossa mukana. Joo, kyllä. Ennakot tehdään hyvin ja pyrin mahdollisimman paljon meidän ulkopeliä auttaa, että on kyllä vireessä tunnun oleva. Eipä siinä. Siltä näyttää. Kotijoukkueelta vireessä oli tänään Roosa Lappalainen. Hienoa kentälle menoa peliä ja etenemistä. Tänään yksi tuotu, 5/6 nuo kärkilyönnit. Mitä sanot oman joukkueen pelistä tänään? No onhan oli tosi erilainen peli, kun verrataan sit siihen sunnuntain peliin, että tuntuu, että meillä jäi aika pahasti piippuun. Ja vaikka niinku ollaan puhuttu, että päästään pelaamaan tosi vapautuneesti ja ei meillä periaatteessa ole mitään hävittävää, että sinänsä on jo voitto, että ollaan täällä eikä niissä putoamiskarsinnoissa, mutta se nyt ei sitten tänään kuitenkaan ehkä ihan meidän pelissä se vapautuneisuus näkyy. Mutta mitä sanot omasta pelistä tänään? Kentälle menolyönnit löytyy tuolta polttolinjan takaa hienosti. Joo, no osuin palloon tänään, että eipä siinä. Ihan kiva vaihtelua. Kyllä näin, ja millä käännetään sitten vielä perjantaina peli tuolla Porissa? No se lähtee meidän tunnetilasta, että saadaan vaan hyvä fiilis ja päästään nauttimaan pelistä, niin sillä me pärjätään. Varmasti näin. Kiitoksia ykköspalkitut viisaista sanoista. Päästämme teidät loppuverryttelyyn. Kiitos. Kiitos. Ja pelijohtajan antaa puheenvuorot ja aloitetaan vieraista. Eli Jussi Haapakoski, yhteenveto illan pelistä. No joo, ensinnäkin tänään niin tuossa Likolle sanoinkin tuon heti pelin jälkeen, että meillä oli yksi semmoinen parhaita oikeastaan koko kesänä niin hyvin lähellä semmoinen tunnetila, semmoinen rentous tekemisessä. Ja meillä ehkä, en tiedä oliko eka pelin jännitystä vai mitä mutta, tai oliko pakkovoittoa vai mitä se oli ekassa, mutta me oltiin tänään kyllä semmoisesti paljon enemmän vapautuneempia ja se mun mielestä näkyy niin ennen kaikkea tuolla ulkona semmosena hyvänlaatuisena tekemisenä, mikä toki on ollut koko kesän, mutta sitten myös tuossa, että me saatiin tuota sisäpeliä auki nyt, että saatiin laadukkaita lyöntejä ja saatiin vyörytettyä kyllä tilannetta niin aika hyvin että päästiin koko ajan lyömään painetta kaverille kenttään ja vapaat alkoi tippua, niin sitten se antaa sitä happea pelille. Erittäin tyytyväinen. Varmasti on syytä ollakin, ja kotijoukkueen pelijohtaja Pekka Mäntymaa sitten, kuinka näit tämän illan? No Pori parasi huomattavasti viime pelistä ja me vähän meidän taso laski siinä. Ja, no ensimmäisellä jaksolla nyt periaatteessa oltiin siinä pelissä jollain lailla niin kuin mukana. Sisäpeli oli niin kuin vaikeata koko peliä ja tilannemäärä pieni ja lyönneistä niin kuin laatu puuttui ja ei ollut oikein pääkään mukana sitten. Tiedä sitten mistä johtuu, aika kova on tietysti menty tässä jo useampi viikko ilman taukoja. Mutta se, että toisella jaksolla kuinka Pori pelasi ja löi tossa, niin ei varmaan olisi niin meidän huippuesitykselläkään pärjätty siinä, mutta toki harmittaa hienon yleisömäärän puolesta, ettei niin pystytty nyt esittämään parempaa tänään mutta perjantaina taas sitten uusi lähtökohta, kun sinne mennään, että ei missään nimessä luovuteta. Kyllä näin. Perjantaina taistelu jatkuu. Kiitoksia pelijohtajille. Kiitos. Perjantaina jatkuu.